Eli urheilullinen asento, jalat hiukan koukkuu, toinen jalka taakse. Valmiin ollaan menossa jo eteenpäin. Siitä hyppy, 1 tahti, mahdollisimman nopea ylös viimeistä. Vauhditopituus ja suoraan viimeistely. Yhdellä jalalla lähtee loikka samalla jalalla ja viimeistely. Sama käsi, sama jalka. Sitten hyvin pieni eurostep, vähän sivulle ja yli. Ja sit voi mennä myös laybackinä. Spini ja suoraan viimeistely. Sitten low gather ja high gather. Siitä suoraan